Moro, mä oon Miguel. Morjes, ja mä oon Justus. Ja tervetuloa Crash Team Racingin pariin. Oh yeah. Joo, me vedetään tässä pari erää tuota multiplayeria, että ei ole story modea tällä kertaa, mutta jään tälleen kaksin pelille. Jeps, yksi parhaimpia autopelejä ever. Kyllä, mun suosikki. Ja tosta arcade, kuppi, 2, 5. Ja niin tälleen hirveästi. Kaikki muut paitsi Entropy avattu. Sen mä voisin nopsan avata koodilla, mutta... mä otan... mä oon Penta. Tietenkin, koska sillä parhaat satsit. Mä otan Ripperon. Sä oot pelannut tätä enemmän. Jaa, mikä kuppi? Ihan sama, randomilla. Krystalli. Krystalli on paras. Se on jännä. Hyvin jännä. Erikoisin. Jännempi jännä. Niin. Loading. Loading. Hidastus tuossa alussa. Mitä tää tekee mistäkin? R1 ja L1, niin sitten tuon turbopustin nollasta ampuu. Tai kun sulla on akku, niin se käyttää sen ympäristö. Joo. Hopla! Neljästä jarrustettiin. Noin, pullo! Hopla! Saatana. No joo, mä saan 3 pullon ja saat 3 akkua. Ai! Ai, ei tosiaan. No voi vittu! Hyvä alku. Noin, mene. Mene en. Koko ajan aina hengittää perseeseen. Se on ikävä. Opla. Erittäin ikävä. Ei tykkää kun perseeseen hengitään. Tää nyt ei suu ensikään. Kyllä suu. Oi vittu. Sekin muu. Saatanan taini. Ei mene hyvin nytten tämä. Mun riftailut menee kyllä ihan päin perseeseen. Mulla menee muuten vaan päin perseeseen. Mä oon hyvä turbukusti. Mä teitä mitenkään kiinni. Obla! Saat kumminkin joku kellon tai jotain vastaavaa. Toivottavasti. Mulla riittäis kyllä ihan uka-ukakki. Obla! En saa akkua, koska Ribbero on häintynyt ja paha ja hullu. Noin, mene. Obla! Noin, uju! Mikä se on? Obla! Noin, vielä uju nitro. Ja toinen. Noni. Hop! Uka! Oh yeah! Ja Justus vie tämän eren. Ja mä joudun 3. Tää on ainoa autopeli, missä mä oon hyvä ja mä jäin silti 3. Annoit kumminkin voitti. Pahoittelen vähän kaikua. Tää akustiikka on vähän huono sen verran tilava. Tämmönen huone. Tää on niinku aula yläkerrassa. Niin, olemme täällä. Koska... noin alakerran TV ei jostain syystä suostunut tukenta pleikkari 3. Niin rasisti. Niin, sen kautta me pelataan tätä. Jännätetään pleikkari 3:lla, että vaikka tämä onkin emuloitu, niin silti tulee näitä hidastuksia. Tämä on aika paljon voimakkaampi konsoli kuin pleikkari 1. Ai! Hopla! Melkein on syntynyt. Hetelmää ja... hopla! Hopla! No hyvä. Kyllä Ribbero osoi tietää hypyt. No Fenta näin, kuulostaa aina siltä, kun sikaa teurastettaisiin. Älä. Oi, ei taas. Jes, jouduit vyötiäisen uhriksi. Kyllä. Minä nousen täältä vielä. Katsotaanko? Ui! Ei tuo vyötiäis. Älä. Armadillo. Hei, mä oon jo 2. Joo. Mitä se pitää estää? Tällöin sä ajattelet, että sä 2 oot, mutta 1 et saa tulla. Nyt kun vähän on my steez is back, niin vähän meni paremmin. Hopla! Ui! Kyllä saavutan! No olisit sun vyökiäis. No enhän, miten sellainen. Ihan niskan päällä olet. Niskan päällä olet. Hopla! Noin! Uihuhu! Uusi kerti just niin. Ja anaalilappi. En saa. Terro. Noin, mene. Opla! Niskaan hengitän ikävästi.
kevästi on siellä olista erittäin pullossa. Ei sit tehnyt minut hyvin iloisiksi. No nyt varataan myötiästä, hyvä! Noi. Ui, Nyt kun vaan en tipu rotkoon tai ei tuu mitään kelloa tai sähkövalloa tai mitään. Yes! Hoi! Voitin pilyn ja sait sähkövallon sinne. Laitoin sen menemään. Hyödyllisin sähköpullo 2016 EA. Jep. Eli yhtään aikaisemmin silloin, kun mä ajoin sun perässä, niin tuli kaikki pulloja ja niin. Niin, ja sitten kun mä pääsen maaliin, niin sähköpallo. Jep. Mutta he johdat vielä pisteissä. Kyllä. Tällä on 3 enemmän. No juu. Kyllä. Niin ja... Ei tätä kenttää. Kyllä, tää on väkenttä. On ihan pirkistä. Seuraava on yksi pelin parhaita tämä jälkeen. Mikäs? Ja Super Speed Racer, missä mennään viemärissä. Aa, niin juu se. Oo, mä oon onnistunut tästä pelistä voittaa kaikki ne Oxygen haamut. Että aika paljon työtä se vaati, mutta... Hitosti vaan oli vapaa-aikaa, niin päätin mä sitten säätän, että yritänkään ikinä voittaa. Sinne meni. Migue. Joo, ja... Toisin kuin yleisesti luullaan, niin Oxygen haamut, jos voittaa kaikki, niin ei saa Oxygen palattavaksi hahmoksi. Ihan typerä. Ui joo. Selvä. Tää on vaan scrapbook. Nöt. Näin siinä nuska mut, kun ne syyttää huuliharppua, ne on perkeleen lopuksi. Ui! Hyvä reaktio aika. Tää on tosiaan mun suosikki kaikista autopeleistä. Tää on vaan kontrollit tässä on niin täydelliset, ettei mitään rajat ja ohittavuus. Ja ite taas tykkään semmoista Forzan tapasista. Joo, kun on tuo realismin tärkein, niin mulle on pelattavuus. Kyllä tää on mun mielestä parempi kuin Mario Kartitkin vielä. Miks mä käytin tuon ukaukan tossa, kun mä olisin voin säästää se oikotietä varten. No! Ja tosta Google. Joo, nää power-upit on kaikki silleen jännä, että suuri osa näistä on jotain näissä Crash-pelisarjassa olevia esineitä, mutta silleen, että näitä ei heti ajattele. Esim. Tää kupla on Cortexilla siinä bossina, kun se on Warpedin lopussa, niin siinä on tää. Joo. Täällä putelit on Brion, no ohjukset on ne, mitä Ankin ampuu Crash 2. Ja... No pommit on Crash 3 niissä vesiskootterikentissä. Joo. On siellä vedessä. Kaikenlaista tämmöstä. Sähköpallo on se Warpedin se kupla, mikä vie kenttiin ja näin. Hänkin vaan huutaa, että one fucking road! Niin mä oon aina kuullut sen, että se huutaa. Se on varmaan tää Rampagin road. Se on että one fucking road. One fucking road. Yks vitun tie. One fucking road. Jälleen kakkonen. Kakkonen on ykkönen. Kakka kippuni. Di. Logikärme minun. Dragon Mines. No niin, ja viimeisenä mennään viemäryymään. Meillä taisi olla muuten tasan pisteet. Joten tää nyt on se. Tiukka paddle, paitsi sä et saa käyttää oikoteita. Katsotaan. Et käytä. No se oikotie tässä on semmonen, että sinne on aika vaikea päästä, ettei ole paljon nopeutta tai akua. Se on hyvä hylly. No voi paska! Mene nyt! Saatana, ne hommu sinne. No, tää monin pelissä on se huono juttu, että ne kentät menettää vähän noita grafiikoita, ettei oo niin hyvät. Joo. Oi! Ripper Roo on mun tote mieleen. Nauraa samalla tavalla. Oisit tippunut. Mä melkein luulin. Harmiko en osunut tehdä. Hopla! Hopla! Mennäpäs toisesta. Et tule sieltä! Vittu, sulla saat, mä oon puolet nopeempi. Silti sä meet eellä. No mä käytän turbopusteja. Mennään jo en. Sit mulle tulee joku pullo. Kumminkin. Taustalautaan, mummot hautaan. Ei sentään. Ui! No mä en osaa tota tehdä. Tää on vähän vaikee. Prrrr! Tää Ripper on pidinä näin ollu mun mielestä hauska. Meinasin mennä omaan teidän tehdä. Mulla on tässä semmonen kutina, että niinku ei voittaa. Hyvin mahdollista.
Ripper on nauruhan, se on napattu tuosta Disneyn kannattarista ja kulttuurista. On vai? Oh, siinä yhdessä kohtaa semmoinen hyönä, joka nauraa tuolle, että se on ihan sama nauru. Voi kas. Muhahaha. Opla. Opla. No, tule vaan. Ei paska, ei tos, ei olisi riittänyt kyllä, mutta no, no yleensä sen verran etumatkaa, että yleensä tämän voi. Oi tunnuri, ui huu, ui, mene pois, mene pois. Obla. No nyt pystyn seinällä ristailua. Ui, ui, ui. On vähän Mario Kart tässä mitään viemärikenttää. Obla. Ei tiiä. Sä et sitä oot viimeksi pelannut. Ihme jos ei ole, koska Mario kuitenkin menee putkiin, niin luulisi. Oi jes! Ja teikäläinen voitti. Mä oon taas kakkonen. Olen viinen. Hup! No. No. Toti. Mä olin vaan 6 sekuntia jäljessä. Joo, mä pääsin oikoteista kahdesti. Siis en silittää. Dodi. Ja sulle. 30 ja 27. Mä en oo varmaan Pentan häviöanimaatiota koskaan nähnyt, koska se ei tuu näihin, että ellei oo monin peliä. Ja Entropia Fake Crash samoin. Nyt näjemme se. Mitäköhän se tekee? Pyöri perseellä. Yhtä kohdas. Sen jähdyt veruhit pitkän. Onks toi muuten se sama pingviini, joka on siinä Crash Bashissa? Muuten, joka siinä pyörii ympyrää. Mä luulen. Ympyrää. Ja että toi sama, mikä kolmosessa on siinä, mitä Dingo Dailan osoittaa sinne. Mä ainakin luulen. Alunperinhan toi on Crash 2 tuosta mangasta. No, oi. Juu. Sitten oli tehty manga, niin siinä on tommonen pingvini, jolla on kaulahuipi. Selvä. Niin se on. Siitä alunperin lähtöisin, mutta mä luulen, että se on sama kuin mikä on kolmosessa ja Crash Bashissa. Mä en tiennytkään, että siitä oli mangankin olemassa. No.